Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan tällä hetkellä, niin onko tää nyt Vehniä, Jyväskylä, Laukaa, mikä tää nyt onkaan. Täällä on Lidlin joku, en mä tiedä onko tää uusi joku toimipiste, mutta täällä nyt joka tapauksessa ollaan ja odottelen tuota, zoomaako se sinne, aukeaa vasta 10 vastaanotto, niin tarvii vähän aikaa vielä varoitella, kello on vähän yli 9 nyt. Eilen tuossa sunnuntai-päivänä niin ajelin tänne. Siinä meinasi olla vähän Hangosta lähtiessä, niin siinä meinasi vähän olla happeningia. Meni taas kalsarit vaihtoon. Tarvis varmaan ruveta ottamaan noita kalsareita tarpeeksi mukaan, että on mitä vaihto. Joo, ei siinä. Mukava yö ollut, kun tossa on vieressä niin kylmälaite huutanut koko yö ehto. Tuossa näkyy täykkäri kärryä, niin se on huutanut tuossa koko yön, niin oli vähän levoton yö. Siitä se lähtee viikon ensimmäinen peruuttelu. Saa nähdä, tuleeko tästä yhtään mitään. Ei oo kyllä vähän aikaan tarvinnut laituriperuutusta harjoittaa, kun on ollut kylkipurkuja ja lastauksia. Mutta tokkopahan tuo tuonne mennään. Uskoin sinne. Sitten Lidlillä on se kiva, kun saa itse käydä purkamassa. Saa vähän aamujumppaa, kun ne on semmosia, että pitää aina kävellä sen koneen mukaan. Mut mä taiteilen tämä reteilin tuohon laituriin ja lähden purkuhommiin. Mikäli sikäli tästä peruuttamisesta tulee yhtikäs mitään. En luulis tämmösen reteilin tuonne saa. Voi taas vetää siitä käteen rukkasen. Kyllähän se siihen istahti. Katsotaan päästäänkö ovesta tuppa. No tosiaan tässä saa mukava aamulenkin samalla. Mutta menee se näinkin. Parempi tää on kuin Rocklan kanssa. Ois siinä kyllä ollut tommonen urakkamallinkin. Hyvin äkkiä tulee vahinkoa, kun tuolla lähtee touhuamaan. Niin ajaa hyvä. Pieni on kaunista. Nättiä maisemaa. Piti siinä Lidlillä vähän aikaa odotella, että sai lastauspaikan tiet. Ollaan menossa tuohon Hankasalmelle. Sieltä pitäisi ilmeisesti jotain puukapuloita tulla kyytiin taas vaihteeksi. En tiedä vielä sen enempää. 11 kollia oli merkattu ja paino oli joku vajaa 28 tonnia. Aika läjää sieltä pitäisi tulla. Tai ainakin painava, ihan kollimäärällisesti mitenkään iso on. Täällä ei ole kyllä tullut ikänä käyty. Ihan mielenkiintoinen paikka. Ja tehtäväannossakin oli vähän lisäohjeita annettu tuohon sitomiseen, että miten sidota. No ei nyt mitään ihmeellistä, ei niinku oikeastaan perushommasta poikkeavaa, mutta vähän kuitenkin. En tiedä, että jotain, onko ne niinku pyöreitä tommosia niinku valopylvää tapaisia vai mitäkä sieltä tulee, mutta no, eihän se yhtä kokemusta kohta taas rikkaampi. Löytyi Verso Wood. Käännytään tästä tänne. Kai me tänne mennään. Mutta joo, mäpä toppaan tähän. Ei voi kuvata tuolla sisällä. No joo. Peruspuutahan se sitten olikin. Siinä ei mitään se ihmeellisempää lankkukyyti. En tiedä mikähän tässä Jyskylän suunnalla oikein on, kun tossa on tullut aika paljon poliisiautoja pillit päällä vasta. En tiedä mitkähän liian harjoitukset heillä on, mutta vähän väliä tässä tullut niin tosiaan poliisiautoja.
vasta. Mutta eipä tuo vaikuta meidän tekemiseen millään tavalla. Saahan sitä ajella pillit päälle. Mä ajelen tästä Hankoon. Tälle päivää kerkee ihan hyvin, kun melkein päiväkin on vasta aloitettu. Niin kerkee hienosti Hankoon. Et varmaan tuossa joskus ennen 21 niin Hangossa. Ja pääsee kotiin jos suihkuu ja iltapala syönti. On kyllä nätti päivä päästellä taas menemään, että 18 astetta näyttää auton mittari. Ja mukava kun tuo ulkonakin kun touhuu, niin saa hien ja lämmön päälle. Ei luita palella. Ei sitä päivää kuulkaas vielä lopetetakaan. Lähden tonne Valkeakoskelle purkukärryn kanssa. Tai oon jo tässä itse asiassa menossa. Kohta Karjaan kohta. Kun oli puhetta, että pääsee illemmalla kotiin, niin pääsee kotiin jos suihkuu ja kotiin nukkumaan, mutta ajattelin kuitenkin, kun 10 aikaa vasta starttas auton päivällä, niin tässä on ihan hyvää aikaa vielä kumminkin ajella. Ei ole niinku sen puolesta mitään paniikkia, että 197 kilometriä. Mut tarvii kyllä pitää 4-vitonen tauko tossa, niin saa 1 tunnin ajoaikaa vielä lisää, niin pääsee tonne Valkeakoskelle. Tarvii käydä tosiaan APC:llä niin suihkussa ja meinasi olla niin hurjaa, että ottaa Heisburgerilta vähän sapuskaa, niin jaksaa painaa ja sitten vähän elämää eliksiiriä, niin, eli kahvia siihen. Mut katsotaan huomenissa sitten, että mitä huomenna tapahtuu, vai tapahtuuko yhtään mitään. Kyllä luulisin, että jotain tapahtuu. Ja tänään vasta sain tietää, että Suomi voitti MM-kultaa. Hyvää Suomia. Onneksi olkoon kaikille suomalaisille. Ois sitä kyllä tosi vaihtoehtona, että kävis tuossa STL:n saunassa, mutta taidan vaan käydä tuossa APC:n puolella niin ihan suihkussa. Tosin selänpesiä vaan puuttuu, se on kyllä harmi. Tuli tosta selänpesusta mieleen, niin silloin viime kesänä kun oli daami mukana ja käytiin saunomassa ja tiedätte varmaan minkä kokoinen on semmonen kynsiharja, semmonen, onko se 10 senttiä pitkä ja varmaan 3 senttiä leveä se harjaosa siinä. Ja no elkähän kulkee mitään, niin halusin, että selkä pestään, niin selkähän silloin myös pestiin. No, mulla oli kassissani kynsiharja mukana, niin kuulkaa sillä selkä pesti. No, mutta hyvin se onnistui ja sai selän puhtaaksi. Ei just siihen hätään, niin ei oikein ollut pesusientä mukana, mutta hyvinhän se onnistui näinkin. Mun tarvii mennä käymään tuossa ST:llä. Tarvii käydä hakemassa vähän naftaa tankkiin. Ei tämäkään auto niin ei mene ihan pyhällä hengellä. Täälläkin on joku Valttereitten kokoontumisajot. Niitä aika paljon liikenteessä näkee. Mutta joo, mä käyn tankkaamassa ja sitten menen sinne suihkuun ja käyn hakemaan tosta Heisburgerilta ruokaa. Ai että niin jaksaa sitten ajella yöhön asti. Hyvää huomenta. Herätty uuteen päivään taas jälleen. Onneksi sentään. Ollaan tässä Ullan Pakarin pihalla. Ja tässä yritän mettästä oikeata toimitusosoitetta, kun rahtikirjoissa ja pakkalistassa ja tehtäväannossa niin vähän erilaiset noin osoitteet. Netistä ei oikein löytynyt toimipistettä, toimipisteen osoitetta, että minne pitäisi mennä purkamaan. Mutta sitten kuitenkin navigaattori näyttää, että tuonne pitäisi mennä. Meidän pitäisi Patotielle mennä ja puhelimen navigaattori ei näyttänyt. Ja tää ei näytä niinku nimeä tälle kadulle ja
Mutta tää kuulema ehkä pitäisi olla Patoti. Jonnekin tänne me mennään. Eli olla niinku menossa Valkeakoskelle. Tuolla suursäkkejä kyydissä. Niin tarvis niille joku toimituspaikka löytyy, että saadaan hylsy tyhjäksi, mutta eiköhän tästä selvitä. Mä rupean tekemään aamupalaa ja keittää kahvia ja jaksaa sitten aloittaa päivän uudistukset. Katsotaan löydetäänkö me sinne pelipaikalle. Ehkä ei. Mut sen mä sanoin, että kärry ei kyllä tyhjentämättä jää. Juu, kyllähän se selviskin, että mihin sitä mennään. Että sieltä ajojärjestelijä jo soitti, että keretäänkö mä kello 19 sinne purkuun. Niin kerroin, että kyllä keretään, että ei paniikkia sen suhteen. Ajojärjestelijä sitten kertoikin, kun meillä on tuolla sovelluksessa, niin siellä on koordinaatit annettu, niin sen mukaan sitten mennä. Joo. Kyllähän sitä perille vaan löydettiin. Sellaista. Ei enää pitkään, niin auto on tavarasta tyhjä ja sit saa nähdä, että minne sitä seuraavaksi lähdetään. Ei ole vielä lastauspaikkaa, ei ole tullut tietoa, mutta tää nyt oli tärkeää, että löyti tänne. Ja oltiin vielä ajallaankin, että 8 minuuttia vaille 11, niin oli tässä pelipaikalla. Jee, odottelee, että kaveri saa tyhjennetty kärryn, kun ei saa liinoja mennä sitä mukaan laittamaan tonne. Semmonen ohjeistus täällä. Mutta kerkeämään ne laittamaan senkin jälkeen, kun kärry on tyhjä. Jaha. Se olisi varmaan päiväoluen aika. Siinä olisi pub-kulma. Mahtaakohan olla auki? Ei sentään. Tarvii käydä tuossa marketissa. Se oli sellainen purku se. Selvittiin kun selvittiinkin siitä. Edelleen odottelen jatko-ohjeita, että mihin sitä seuraavaksi täältä lähdetään. En tiedä. Mut pidetään nyt 15 minuuttinen tauko. Katsotaan, jos sen aikana tulisi lisää ohjeita. Mihin lähdetään? Joo. Saavuttiin Juupajoelle. Ettepä ikinä arvaa mitä täältä tulee kyytiin. Minäpä tiedä. Tulee sitä kyytiin mitä yleensä kärryyn tulee kun käydään lastaamassa. Polttopuit. No ei. Jotain lankun tapastahan ne yleensä on. En tiedä onko ikinä maininnut, mutta tykkään kyllä kaikkein eniten niin lastata puut. Se on jotenkin meikäläisen mieleen. Tarvii käydä tuolta kyselemässä, että minne mennään. Tai no kyllä mä oikeastaan tiedän minne mennään, kun täällä on itse toiminen toi ilmoittautuminen, niin tarvii käydä tuolla tietokoneella, niin se sitten kertoo mulle ruudun, että minne ajee. Mut mäpä menen tuosta portista sisään ja käy siellä tietokoneella. Se on monesti meikäläinen aina sattuu tulemaan vuoronvaihdon aika. Mutta onneksi ei sentään kuitenkaan kotiin lähdön aikaa. Tai no lähteehän tietenkin päivävuoro, aamuvuoro, niin lähtee kotiin. Kuitenkin, kyllä te ehkä tajuatte mitä mä yritän tarkoittaa. Siellä mulla olisi viinat valmiina, ei puutu enää kuin lastausmies. Mut kerkesin tuossa mukavasti syömään, niin nyt on kupura vittu. Niin jaksaa. Sovittu. Lastaaja tuossa kävikin äsken, lähti mettästämään niitä meikäläisen puita tuolta. 11 nippua niitä tulloo, vajaa 30 tonnia. Ei se auta kun odotella. On mukava kun on maha täys, niin jaksaa painaa. En tiedä, joku noissa vaan viehättää aina. En tiedä, jotenkin mukavia, jos on suht simppeli puukuorma ottaa kyytiin, niin ihan mukavia ovat.
ajele Hankoon ja on varmaan tuossa joskus taas ennen 9 Hangossa, niin täytyy katsoa, että jos keikka tulee, että lähteekö sitten vielä tälle ehtoota niin etenemään sieltä vai jääkö sitten Hankoon yöksi. Sen verran myöhään aamulla aina tullut aloitettu päivät, että helposti sitten venähtää ilta myöhälle, että saa reteilit parkki. Mikähän juttu se on, että silloin räjähtää renkaat, kun kauhea nälkä ja jääkaappi on tyhjä. Ja sitten kun on kauhea paskahätä, niin eikö täällä sitten ole joku kauhea ruuhka tässä Tampereen tiellä. Voi hyvää päivää. 3 kilometrin matka vielä. En tiedä, että onko tuolla joku kolari sattunut vai mikä lienne. Tarvis päästä tuohon Pirkanhoville mahdollisimman pian, tai sitten on vaihtoehto, että mä ajan auton tuohon Pientareelle ja menen tuohon rinteeseen kyykkypaskalle. No, toivottavasti nyt pian pääsis Pirkanhoville. Ja itse asiassa varmistun nyt sekin, että pääsee Hankoon, niin menen kotiin joku. No tosiaan parin päivän purut, niin ne on ollut sen verran myöhään aamusta, että joutunut sitten vähän niinku yötä vasten ajelemaan, niin nyt saa niinku nollattua, että pääsee huomenna aamulla sitten 6 aikaan lähtemään, niin pääsee vähän niinku normaaliin rytmiin. Tai no en mä tiedä, onko rekkakuskeilla ikinä normaaliin rytmiin, mutta puhun nyt niinku omasta rytmistä, että pääsääntöisesti aina aamulla saanut päivän aloitettu. Ja sitten tietenkin ihan mukava välillä käydä omien vällyjenkin alla makkoomassa. Mut nykyisin vähän sitä mieltä, että mitä vähemmän kotona tarvii olla, kun eipä mulla oikein muuta elämää oo tällä hetkellä kuin tää rekkalife, niin sama se on täällä tien päällä olla, mutta onhan se mukava välillä käydä kotona pyörähtämässä. Selvissähän se. Siellä on tieliikenneonnettomuus keskisuuri. Tie on suljettu liikenteeltä. Paikalla on kierto-opastus. Joo, liikenne. Sen kun ruuhkautuu, että aikamoiset ruuhkat. Nyt päästään taas jatkamaan vähän matkaa eteenpäin. Saa nähdä, että mistä kautta ne ajatuttaa. Ei tästä ole kuin alle puoli tuntia, kun on sattunut tuo kolari. Toivottavasti ei ole kellekään sattunut pahemmin. On ollut pelkkää peltiromua. Mutta joo, siitä jos ohi mennään, niin en kuvaile siitä kohtaa, vaikka teitä kiinnostaisikin ehkä nähdä. Onpa siinä kivan näköinen kissa. Siis kissa. Kissa. Niin siis kissa. Sillä on aika tuima katte tuolla kissalla. Kyllä kelpaisi tommonen tänne hyttiin kaveriksi. On tää. Miksi nää aina sattuu just silloin, kun on joku ongelma tai hätä, että pitäisi nyttenkin vessaan päästä. Mut nyt ei oo nälkä sentään. Ei tää oo tottakaan. Miksi tää näyttää ihan siltä, että tää ei oo auki tää tepoili? Kyllä meinas pikkasen säikäyttää, kun tulin tähän Pirkanhoville. Siellä on huput noitte tankkauspisteitten päällä. Ja sitten tuo näytti toi tepoili ihan siltä, että se on niinku ihan niinku kuollut, että ei täällä ole niinku mitään elämää. Ja oli jo hetken aikaa, että se on varmasti minun tuurilla, niin se on lyöty ovet säppiin ja se on kiinni. Mutta ei sentään. Pääsin kun pääsin niin vessaan. Ja otin sen kunniaksi, niin otin tommosen mansikkaleivoksen ja nyt nautin kahvia ja mansikkaleivoksen ja ajelen sinne Hangon suuntaan. Miten voi edes olla mahdollista, helvetti sentään? Kävi äsken tuulilasi
pesemässä samalla kun kävin tankkaamassa, kun tuulilasi oli tosiaan, kun olisi haulikolla ammuttu no ötökät tuohon. Ja mulla oli tuossa silmien kohdalla, niin oli aivan jäätävästi kuolleita ötököitä. Ja no nyt kun kävin pesemässä tuon tuulilasin, niin just äsken niin lenti ötökkä. Ja mihin muuallekaan se olisi voinut osua kuin suoraan tuohon silmien kohdalle. Tossa on 54 pinta-alaa tuossa tuulilasissa, mihin se olisi voinut osua, mutta ei, kun suoraan tuohon silmien kohdalle. Kertoo kyllä niin kuin meikäläisen tuurista kyllä, että ei tarvi paljon lottoa tehdä. Eikä näköjään kannattaisi tuulilasia kappeesta. Ollaan tässä matkalla Vantaalle purkamaan ja sit sieltä Kotkaa hakemaan. Pitäis muutakaan kuin paperirullia. Moni aina kysyy sitä, että mitkä ne on niinku yleisimmät, mitä yleensä ajetaan, niin kyllä ne on noi paperirullat ja puukuormat. Mut mikäs täällä on ajeellessa plus 20 astetta ja rock'n'rolli soi ja mieli on hyvä. Mukava painella menemään täällä. Mut joo, katsotaan kunhan päästään tonne pelipaikoille, että miltä siellä näyttää. Ottaa kyllä pattiin tuo tahra tuossa tuulilasissa. Tarvii varmaan tuossa kun pääsee tuohon mussaloon, niin varmaan hinkuttaa pois. Kattelin tuossa tänne tullessa, että oli meidän toinen Volvo oli tuolla, mikä se nyt Cafe Finlandia, kun se nyt oli vai? No kuitenkin niin oli siellä parkissa. Niin soitteli, että mahtaakohan olla tulossa kans tuonne lastaukseen samaan paikkaan. Niin kuulemma on tulossa, niin kohta näkee työkaveriakin. Se on ihan mukava nähdä työkaveria silloin tällä. Ei nyt ehkä joka päivä. No ei vaiskaan, se oli vitsi se. Mukava nähdä. Ei mitään, lähtee hakemaan rullat kyytiin ja Hankoo kohti. En tiedä mikä täällä Kotkassa oikein haisee. Tässä merituule pihalla ennen portte. Kamalaa haju täällä. Ei oo ennen haissut näin kauhea haju. Ei oo sillä mikään paniikki, kun kello 15 on vasta lastaus. Niin kello on nyt 1, niin pitäisi päästä portista sisään, että 2 tuntia ennen lastausaikaa niin päästävät portista sisään, mutta mä menen ottamaan aurinkoa ja juomaan munkkikahvit. Jes. Niin sitä kuorma tehtiin ja työkaveri ajelee tossa edellä. Hänellä on niin onnellinen tilanne, että huomenna alkaa kesäloma. Onneksi olkoon hänelle, kun kesäloma alkaa, pääsee nauttimaan kesästä. Tai no mikä etteikö, mäkin nautin kesästä tää autohytissä. Että onneksi täällä ei tarvi sulaa tänne auton sisälle, että voi olla 15-asteisessa autossa halutessa. Ajellaan tuossa työkaverin kanssa tuohon APClle kahville ja ajetaan junassa Hanko. Ja edelleen tuulilasissa näyttää olevan tuo tahra. Ei ole tullut pestyä sitä, mutta nyt kyllä tarvii oikeasti pestä pois. Ottaa edelleen kupolli. Yhä se vaan on se paskaläntti tuossa tuulilasissa, mutta se eilen vähän niinku unohtui, mutta tänään onneksi on autonpesupäivä, että eletään perjantai-päivää ja viikon viimeistä vetoa mennään tässä, niin täytyy kunhan pääsee Hankoon, niin auto käydä pesemässä. Mut tosiaan, se kun mä puhuin video alussa siitä, että meni kalsarit vaihtoon, niin mä silloin kyllä siellä Laukaalla ollessa siellä Lidlillä niin jo kerroin asiasta, mutta ajattelin, että parempi ottaa tässä ihan paikan päällä video asiasta, että miksi ne kalsarit meni vaihtoon. Tässä on tällä alueella niin 80 vauhti ennen ST1 ja tässä tulee ihan kohta, niin tulee kiihdytyskaista tuolta oikealta suunnalta ja mä olin tässä kohtaa menossa ja tossa on tosiaan kiihdytyskaista
tälle samalle kaistalle minun kanssa. Ja tässä kohtaa niin rupesin kattelemaan, tai siis aikaisemmin jo huomasin, että sieltä on autoa tulossa. Ja mulla oli, kun tässä on 80 alue, niin oli 80 vauhtia ja katsoi, että ei se niinku alle ole tulossa. Ja sitten kun me oltiin niinku rinnatusta, että se oli tuossa mun vierellä, niin hän niinku päätti siinä kohtaa niin ruveta kampeamaan tänne meikäläisen kaistalle. Ja no mulla oli takana porukka, ettei viittinyt lyödä liinoja kiinni ja mä katsoin niinku peileihin ja eteenpäin ja katsoin, että mitä se meinaa, että ei, kyllä se vaan sieltä meinaa kiilata tonne niinku auton tai kärry alle. Ja oli sitten pakko ottaa tuolta vasemman puolen kaistalta, että ei tullut peltivaurioita. Ja onneksi nyt vastaan ei ketään tullut, että sieltä vähän matkan päästä sitten tuli auto, mutta pilotteli pitkiä, niin otti vauhtia pois. Ja ei muuta kuin omalle kaistalle. Ja kyllä se pikkasen rekka-ankkaa säikäytti tilanne, mutta onneksi ei tullut peltivaurioita ja kalsarin vaihdolla tästäkin selvittiin. Mutta tosiaan tarvii kyllä jatkossa pitää niin yksi putkikassillinen niin vaihtokalsareita mukana. Voi. Mutta onneksi ei tosiaan käynyt mitään. Ja kun en mä tiedä, ei tää nyt ihan niin pieni ja näkymätön auto oo, että etteikö tätä näkisi, että jos sattuu tämmönen iso auto olemaan rinnalla, niin luulis näkevä. Mutta ei onneksi tosiaan sattunut mitään. Ajelemassa tällä hetkellä tosiaan tätä viikon viimeistä vetoa ja käyn tuolla järven päässäni purkamassa ja käyn lastaamassa tuolla Riihimäellä ja sitten ajelen takas Hankoon, että tarvii olla suht hyvissä ajoin niin Hangossa tänään, että on vähän viikonloppuohjelmaa. Niin sitä halusin tähän ihan videon loppuun vielä sanoa, että olen erittäin otettu siitä, että pari kuukauden tauon jälkeen niin ootte vielä siellä linjoilla ja ootte tykännyt katsoa näitä minun videoita tai Rekka-Hankan videoita. Niin iso kiitos siitä teille kaikille. Ja en olisi kyllä uskonut, että kun tuun takaisin pieneltä videokuvauslomalta, niin tykkäätte vielä katsella. En olisi uskonut. Positiivisesti yllätty. Mutta joo, lopetellaanpas tämä video tähän ja jos et ole vielä tilannut Rekka-Hankan kanavaa, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen ja kommenttia tulemaan ja peukaloa ylöspäin. Ja niin kuin mä aina sanon, niin myös peukaloa alaspäin. Että jos tuntuu siltä, että video on ansainnut peukaloa alaspäin, niin sekin on ihan jees. Mutta hei, me palataan seuraavassa videossa. Ei kun moi!